ladies and gentlemen, the story you're about to see is true. The names have been changed to protect the innocent. Hyvät poppeijonit ja peijonittaret, tämä on Räkärodö, mutta hän ei ehdottomasti ole miettinen. Ensimmäistä kertaa ohjelman yli 8-vuotisen historian aikana mies ei saapunut duunipaikalle ja tuuraus osui Ursulalle. Syymoiseen epänormaaliin käytökseen on tämä. Sugar Rush, Rock and Roll Boy, 3 rockipoitsua ja yksi vähän vanhempi alan harrastaja pakkasi kamat yli 2 viikkoa sitten ja lähti Skellefteon kaupunkiin tekemään albumilevyä. Ja viihdyt ilmeisesti on, kun päälle katsoja miettistä ei sen koomin ole nähty. Ensi viikon Räkärodeon mennessä kaiken pitäisi olla valmista. Varustautukaa sen ohjelman kuuntelemiseen ruotsin kielen sanakirjoin. Noin pitkässä ajassa kieli kylvetty jo vähän kovapäisempikin tapaus. Mutta eiköhän tässä pari tuntia saada kulmaan ilman miettistäkin. Ohjelman numero on 426 ja kansan äänestää saa.
Valittaa.
Tarvitseeko esitellä radiopuhelimet, yksi hullu suku, LPltä, jonka nimeksi on pantu hiljaista ja huutomerkki perään. Radiopuhelimet sanoo, että musiikkinsa ei ole enää nyrkkivään maisema. Ja tuosta maisemasta löytyy käsitteet keveys, leijuminen, alakulo, rähinä, psykedelia, rytmi, saksofoni, klarinetti, kitara, viulu ja pakkoliikkeet. 100 Million Martians on sanojensa suhteen huomattavasti ekonomisempi. 4-5 EP kiteytyy I Wanna Be Your Boyfriend. Versioi 100 Million Martians, Pustvangersin I Wanna Be Your Boyfriendin ja ne kolme muuta saman nimistä rallia, joista tämä teema EP koostuu, on Ramonesia, Rubinosia ja tietty turkulaiset ovat tehneet vielä sen oman näköisenkin laulun aiheesta. The Crockets on englantilais-sveitsiläis-irlantilainen kokoonpano, jossa huomio kiinnittyy osoittelemattakin laulajaan nimeltä Davy Crockett. Tässä Crockets versioi Glen Campbellin 70-luvun megahitin Rhinestone Cowboy. This was so long, singing the same old song. I know every crack is dirty, sidewalks and Broadway, where hustle's the name of the game, and nice guys get washed away like snow in the rain. There's been a lot of compromising on the road. Tucked inside my show.
Radio Mafia. Albumin Hologram of Ball-singleksi on valittu tuo Louisiana. Ja kun useimmiten kontaktin Australian orkestereihin jää levyjen soittamiseen, niin poikkeuksellisesti, hyvät naiset ja herrat, DM3:n kohdalla on muutakin maininnan arvoista. DM3:n bossi Don Mariani saapuu maahamme reilu viikon kuluttua. I wanna say I'm having a lot of fun.
Leveltä Rebel Soul, tällä kertaa Falling for You. Valitettavasti vaan Dom tulee Suomeen muussa kuin esiintymismielessä, ei bändin vaan Broidensa kanssa, mutta missitti kääntyy kyllä viiveellä koko kansakunnan iloksi. Marianin vakana tarkoituksena on tuottaa Cartoon Dream debiuttilevy.
oli Cartoon Tree ja Roller. Miettisellä ei juuri ole ollut tapana harrastaa räkäröidössä poppari-haastatteluja, mutta kun Cartoon Treen tuleva tuottaja Don Mariani nyt ensimmäistä kertaa näille levysasteille saadaan, niin täytyy yrittää saada puristettua tämän aikataulusta varttipari journalistiseen käyttöön. Haastattelu voidaan pyöräyttää sitten vaikka marginaaliohjelman puolella. Mutta nyt lisää ylivieskapoppia. Ethel Suspense on polttanut demo-CDn. Neljästä tarjokkaista otetaan biisi Chrome Yellow. Bändin nimi siis Ethel Suspense. Okay. Fire gas! Okay. Fire gas! Okay.
Se oli Pop Tarts ja okei, full gas, eli OK, kaasut täpölle. Pop Tarts on 3 mädcheniä ja 1 härrä, käsittääkseni Berliinin kaupungista. Ja heidän kesän 98 julkaisunsa nimi on Woman is the Führer of the World. Saksalaiset on vastuussa myös uusimmasta Ramones-tribuutista, Blitzkrieg Over You. Nasty Vinyl on julkaisijan nimi. En nyt yhtään muista, mitä miettinen on täältä jo ehtinyt soittaa, joten pahoittelen mahdollista liiallista kertausta. Se on tahatonta. Tässä saksalainen giganttoria, She's the One. Yeah, yeah! Here we go. It's coming back. All right. It's invisible magic. Harmony. Wow. Yeah, yeah, she's the worst. When I see her on the street, you know she makes my life complete. And you know I told your spouse, she's the one, she's the one. Yeah, yeah, she's my girl. Yeah, yeah, she's my girl. When I see her on the street, I think I'm gonna kiss her feet. And you know I told you so, she's the one, she's the one, she's the one. I know I never find a girl like you, but in my heart, I'll always love you. Yeah, yeah, she's my girl. Prettiest girl in the whole wide world. When I see her on the street, I think I'm gonna kiss her feet. And you know I told you so, she's the one, she's the one, she's the one. Never gonna find a girl like you, but in my heart, I'll always love you. Yeah, yeah, she's my girl. Prettiest girl in the whole wide world. When I see her on the street, I think I'm gonna kiss her feet. And you know I told you so, she's the one, she's the one, she's the one. She's the one, she's the one, she's the one. She's the one, she's the one, she's the one. She's the one, she's the one, she's the one. Alright, punch it a bit. Gigantor featuring Leonard G. Phillips, She's the One, löytyy Ramo-tribuutilta Blitzkrieg Over You. Ja ei taida suomalaisetkaan millään Ramoneseja unohtaa. Eilen käynnistyi Helsingissä Tavastialla Word of Mouth-klubi. Eilisen teema oli Monkees, ja jossain vaiheessa syksyä keskitetään 70-luvun loppupuolen punkkiin. Ja Ramoja sen paremmin kuin Johnny Thunders ja ynnä muita New Yorkin hemmoja ei silloin sovi unohtaa. Tätä mieltä on ainakin Usher Boysin ja ne Luumäkkien sekakokoonpano. Nuo ajat on itselläkin olleet viime aikoina vahvasti mielessä, johtuen siitä, että öitä on tullut valvottua pari vuotta vanhan kirjan Please Kill Me, The Uncensored Oral History of Punk kanssa. Jos kyseinen teos ei ole vielä tullut vastaan niin kuin tulee, se kannattaa poimia mukaan. Kirja on Lex McNealin ja Gillian McCainin kasama läjä näkijöiden ja tekijöiden suht toimittamattomia tarinoita. Ja sellaisena äärimmäisen valaisevaa, hauskaa ja totta kai usein surkuhupaisaakin luettavaa. Velvet Underground, Stooges, New York Dolls, Ramones, Dictators, Dead Boys, Television, Patti Smith. Siinä oleellisia nimiä Please Kill Me-kirjan kannalta. Noista Dictators on saanut oman tribuuttilevynsä. Itse asiassa jo numero 2 espanjalaislabelin Roto Recordsin toimesta. Australian Asteroid B612 tekee biisin Sleeping with the TV on näin. Yeah.
Asteroid B612 ja Dictator's biisi Sleeping with the TV on. Tässä vaiheessa haluaisin nostaa insinööreille hattua siitä keksinnöstä, että moderni TV on niin paljon älykäs kone, että toviaa sulkea itse itsensä, kun ohjelmat loppuu. Pitkään askarruttanut kysymys kuuluukin, kuinka pitkään kone itse lumisadetta kestää. Varmaa tietoa saa lähettää räkäroidaan tuttuihin osoitteisiin kuin myös kansan ääniä. Vanhojen ohjelmien suman purkaa kuitenkin miettinen vasta ensi viikolla. Ja varmaan silloin keksii myös hyviä palkintoja tämän ohjelman aktiiveille. Tuliko jo sanottua, että Dictators Forever, Forever Dictators oli tuo A Tribute to the Dictators Vol. 2:n nimi. Kirjassa Please Kill Me, Dictators jää muita hieman vähemmälle huomiolle. Johtuen siitä, etteivät Manitopat ja Chernoffit kumppaneineen olleet pääkallon paikkojen CBGBsin tai Maxis Kansas Cityn vakiokalustoa, koska asuvat Bronxissa. Igistä tarinoita sen sijaan riittää, kulkihan sitten Detroitissa, Nykissä, Lontoossa tai LA:ssa. Ranskalainen Dox on tehnyt version I Wanna Be Your Dogista levylle Three is a Crowd, joka jostain syystä tuli postissa tällä viikolla, vaikka on tehty jo vuonna 1993. Lähtisi hypnoottisuus loppumetrellä toimimaan. Ranskan Dox ja ikiklassikko
Iggy-klassikko I Wanna Be Your Dog. Iggy on kertonut tekstin syntyneen niin, että hän joko kuuli väärin tai huvikseen vääristeli bluesmiesten hokemaa Baby Please Don't Go. Ja se kaikkien aikojen paras tekstin aloitus, Search and Destroyin alku, I'm a street walking cheetah, heart full of napalm, oli yksinkertaisesti pala Iggyn arkea. Mies mittaili Lontoon katuja, gebarditakki päällä, mietti, että Yardbirdsin Heart Full of Soul on hyvä biisi. Mitä hänen oma sydämensä voisi olla täynnä, no napalmia tietty. Ja siinä se tekstin alku oli. Mutta nyt tuntuu, että menneitä on muisteltu ihan tarpeeksi. Ursula sulkee kirjan Please Kill Me, The Uncensored Oral History of Punk. Ratsi Radio? Racha Rodeo. Hello, I'm Iggy Pop, and you're listening to Racha Rodeo. Question Mark and the Mysterians oli osa garageskeneä jo 60-luvulla vuonna 1996. Tämä oikeasti mystinen ryhmä teki paluun. Syntyi muun muassa biisi Love Says.
Question Mark and the Mysterians muistetaan parhaiten 96 Tears -hitistä. Tällä kertaa kuitenkin Love Says -biisi löytyy kokoelmalta Motor City's Burning Volume 2. Well, I want your full attention, I'll be happy with that. I don't wanna want your love, just your loyalty. I said, come along, baby, have some fun. Walk along an empty street. There's a better class of people I could help you meet. Well, loving is your business, baby. Selling is mine. We'll stick together, have a real good time. Daryl Hyman, taustallaan meidän oma The Barnshakers. Kansainvälisenä yhteistyönä syntyneen levyn nimi on High Class Baby, ja siltä kuultiin ralli Come On and Call Me. Näin starttaa Jolly Jumpersin uusi levy Ruiz, Bottle and Chain. Thank you.
Brothers, Bottle and Chain. Tätä ryhmää ei keikoilla liian usein nähdä. Kannattaisi olla tarkkana, jos lukusi ruislevy vaikka ajaisi trion liikkeelle. Sen sijaan Pennilessin keikkaa ensin lauantaina semifinaalissa voi niin halutessaan pitää vaikka uuden EPn julkaisutilaisuutena. Otetaan täältä Cyberhandiltä ennen julkaisematon Nausea. Penniless ja Nausea, Helsingin semifinaalin Indy United-tapahtuma, on kaksi-iltainen ylihuomenna perjantaina lavalla Matagoose, Postiglione Pechkin ja Flannel Mouth. Lauantaina Penniless lisäksi Tuna Flakes ja Devil and All His Works. Mutta jatketaan ei Westside Fabrication julkaisulla Mom and Dad nimiseltä PQTTP:ltä biisi Count Me In.
Started Count Me In, tuo biisi, joka oli yhtä ja sama alusta loppuun, sattui olemaan Nuottaniemi Haapalainen käsialaan, mutta jos Matti Alkbergin sananen maailma kiinnostaa PQ-atetin ulkopuolellakin, niin kannattaa kävellä kirjakauppaan. Alkbergiltä on julkaistu ainakin 2 runokirjaa. Sen verran rakkaasta kollegasta Miettisestä on viime viikkoina kuulunut, että hänet on nähty aterioimassa Westside Fabricationin pomon kanssa, mikä toivottavasti lähiviikkoina tarkoittaa maukkaita Shillefto-juoruja meidän kaikkien kuultavaksi. Ja sama kutina syntyi Nebulasta, Jenkkitriolta tänään biisi Dragon Eye. Fu Manchu-kitaristi Eddie Glassin bändi ja Dragon Eye miniseriltä Let It Burn. Let's do the moon.
Buffalo Tomin jälkeen ei tullut My Bloody Valentinea, vaikka Buffalo-basisti Chris Colben niin yritti väittää. Mutta jos Chris on uuden Arnold-singlen Winsor Park kuullut, niin taatusti tykkää. Winsor Park on poiminta Arnoldin kesälevyltä Hillside Album. I'll keep the motor running, get back in the car. We've nailed the reasons that you wanted to start. You robbed the rich to make his bottle of wine. And all the ringlets know the way. Ride it on the poster for your passionate friend. Sliding back and forth across the floor never ends. Keeping up illusions for your favorite men. Well, I'm not gonna let them in. You weren't invited to the school. And yet you live so far away. You leave the darling staring into the rock. Through everlasting birds and calling the shock. And at the place of mission you roll with the locks. As all the piglets run. Se oli Kelly Affair, uusia Kanadan pop-toivoja. Welcome to the Kelly Affair -debutilta kuultiin That School. Remixauksiin ei miettinen kepilläkään yleensä koske, mutta mitä niistä hiiristä ja kissoista sanotaan? Keräsen Asko itse on tehnyt tämän Rainy Night-miksauksen biisistä Boardroom Walk. Don't blame me for my rewind. So far since 65. Sometimes I play it fine. Millions for change, Steve. Give me change, give me change. Now I've been marching on. What won't ride so far. Feel like I'm in 65. No reason to cry. She was never alone. Radio tuned to the sometimes I feel like I'm walking in the boardroom. Sometimes I feel like I wanna go walking to the
Go like you can. Kiss me on the truth. Kiss on the season. Don't pay me for my room. It was 20 past one. Like the blueberry line. It was 20 past one. Radio Mafia.